No mutta hei, tervetuloa kaikki. Meillä on ihan mahtava paneeli tänään ja me on saatu tosi hyvä pohjustus nyt tästä. Alustus monia näkökulmia aihepiiriin, eli pelikulttuuri ja pelikulttuuristrategiaan. Mä voin sanoa ihan super lyhyesti itsestäni. Mun nimi on siis Olli Sotamaa. Mä oon pelikulttuuri- ja tutkimuksen professori tässä Tampereen yliopistolla ja mä oon ollut tämän Pegasus-hankkeen vastuullinen johtaja. Ja mä nyt sitten tiedä siitä vastuusta niin, että meillä on noudatettu tämmöistä suomalaisessa pelikulttuurissa hyväksi todettua strategiaa, että vastuuta on saanut ottaa ja on joutunut ottamaan. Ja onni on ollut se, että meillä on ollut ihmisiä tässä mukana, jotka on pystynyt tähän kutsuun vastaan ja saaneet paljon vapautta ja vastuutta. Ja on tässä nähty yksi kulma näistä meidän hienoista tuloksista. Tästä paneelista ihan lyhyesti sen verran, että mä oon valmistellut muutaman kysymyksen, en liian montaa. Mä tykkään paneeleista, jossa koitetaan avata kohtuullisen varhaisessa vaiheessa yleisölle keskustelu, mutta otetaan tosiaan sit siellä kohdassa teidän kysymykset, mutta niin kuin tässä saatoitte jo huomata, mä oon itse aika kova välihuutelija, niin välihuudot tervetulleita ihan koko ajan. Mutta te voisitte esitellä itsenne, mutta esitelkääs vaikka tähän tavallaan päivän teemaan liittyen, eli ketä olette, mitä teette ja miten se liittyy pelikulttuuriin. Ja aloitatko vaikka KP sieltä toisesta laidasta? Joo, siis KP Hiltunen Pelialan keskuksen Neogamesin johtaja, jonka strategisia tavoitteita tuossa vähän jo vilauteltiinkin. Ja millä tavalla Neogames liittyy pelikulttuuriin? No, me ollaan tämmöinen Suomen pelialan ekosysteemitason toimija. Näin me yleensä kuvailemme itseämme. Eli pyritään vaikuttamaan suomalaiseen pelialaan, peliteollisuuteen, pelikulttuuriin eri tasoilla, eli lähtien siitä ihan harrastajakaartista päätyen sitten sinne firmapuolelle. Me ei olla sillä tavalla esimerkiksi tuossa e-sports-puolella aktiivisia, koska se on hoitanut sitä niin hyvin. Ja meillä on paljonkin tällaisia katvealueita, mutta pyritään pitämään itsemme kartalla siitä, että mitä tässä Suomen pelialan laajassa ekosysteemissä milloinkin tapahtuu, ja välillä onnistutaan paremmin ja välillä vähän huonommin, koska kenttä on laaja. Kiitos. Mennään sitten Jonne. Terve teille. Joo. Vaikea lyhyesti esitellä itseään. Asiat liittyy kaikki toisiinsa, mutta tosiaan Jonne Taivassalo Espoolla töissä ollut nyt pari vuotta EU-hankkeen tiimoilta, mitä olin suunnittelemassa ja kirjoittelemassa, ja mä toimin työssäni erityisesti siinä kynnyksellä, eli milloin harrastajista tehtäisiin ammattilaisia ja myös uusien yritysten perustamisen kanssa ja tukemisen kanssa. Espoo Game Labia pyöritän päivätöikseni ja työskennellään siellä meidän koko yksikön sisällä myös sitten mietitään näitä, kun hanke lähestyy loppuaan, että ollaan vähän leikitelty tällä ajatuksella, että voisiko Espoolla olla semmoinen vertikaali, voisiko pelikulttuuri, ei pelkästään pelin kehitys, vaan se kaikki, voisiko meillä olla semmoinen vertikaali, mikä menee kaiken läpi koulutuksesta eli elinkeinoa asti. Ja sen lisäksi työskentelen tai olen vapaaehtoisena IGDA Finlandin hallituksen jäsenenä ja tästä aluekehitys- tai hubitoiminnasta ympäri Suomen, niin se on erityisesti mun vastuualueella siellä, eli Suomen pelinkehittäjien, yksittäisten pelinkehittäjien yhdistyksen hallituksen jäsen myös. Kyllä. Kiitos. Mä jätän siihen. Tässä ehditään jatkaa vielä näistä ja monista muistakin. Sitten jos seuraava Annukka. Hei, Annukka Soltia Pelituesta ja huomattava eri tulokulmalla, eli Pelituki tekee oikeastaan peli- ja nettihaittojen hoidon kehittämistä
Itse toimin siellä ongelmaisen pelaamisen ja niiden käytön asiantuntijana ja pelikulttuuri oikeastaan kuuluu ihan valtavan tärkeänä osana siihen meidän työhön. Nimittäin mikäli pelaamista ei arvosteta, niin luultavasti niitä haittoja tulee huomattavan paljon enemmän kuin mikäli esimerkiksi vanhemmat ymmärtää sen oman lapsen tai nuoren tai vaikka kumppanin mielenkiinnon kohteen ja osaa eläytyä siihen ja tarjota semmoista tukea, arvostusta, niin kuin kaikessa muussakin. Eli pelikulttuuri on ihan äärettömän tärkeä asia siellä meidän työssä. Vaikka sitä ei välttämättä nimetä, sitä ei niin puhuta, mutta me nähdään ne haitat. Ja siksi on aivan mielettömän hienoa saada istua ja olla mukana tässä paneelissa keskustelemassa tästä asiasta. Tärkeä asia. Kiitos. Nyt me tiedetään, ketä meillä täällä on. Ja koska minulla on harvoin hyviä omia ajatuksia ja tykkään lainata, niin lainaan tuosta äskeisestä. Se oli mahtava kysymys siitä, että mitä meillä pelikulttuuriin tai ehkä sitten siihen teidän omaan osastoon tai arkipäivään liittyen, niin mitä meillä on hyvin? Missä meillä menee hyvin? Tai voi nostaa esiin, jos teillä on jotain asioita, mitä olette viime aikoina ollut tyytyväisiä itseenne tai jotenkin toisten työhön tällä alueella. Niin nyt saa kehua. Mä arvasin, että tämä on vaikea suomalaisille. Älä nyt, kun täytyy vaan 1, 2, 3, 4. Siis kyllähän meillä, sanotaan nyt näitä, jos ajatellaan pelitoimialaa, siis peliteollisuutta Euroopan laajuisesti tällä hetkellä tai maailmanlaajuisestikin, niin meillähän on ollut pari vaikeaa vuotta. Eikä käytännössä nämä vuodet koronan jälkeen on ollut jonkunlaista vastatuulta. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että tilanne jatkossa tulee paranemaan, näin me tosin sanoimme jo viime vuonna, mutta kuitenkin täällä on nyt ihan hyviä merkkejä ilmassa. Mutta siis sanotaan, että näiden vaikeiden vuosien, vaikeiden aikojen aikana, niin kyllä suomalainen peliteollisuus, nyt puhun nimenomaan pelin tekemisestä, ammattimaista sellaisesta, niin kyllähän se on aikamoista resilienssiä osoittanut. Et se tuli tietysti esille jo siinä vaiheessa, kun korona katkaisi kaiken matkustamisen ja piti muuttaa työtapoja ja niitä pystyttiin muuttamaan suhteellisen nopeasti. Eli resilienssi on varmaan meille yksi sellainen vahvuus. Toinen sellainen vahvuus, joka meillä on, johon aina palataan, mutta joka on totta ja sen takia siihen palataan, on se yhteisöllisyys. Että jos katsoo Suomen peliala oikeastaan millä tasolla tahansa ja mennään myöskin täältä tämän tavallaan pelien tekemisen ulkopuolelle, niin se on hyvin, hyvin yhteisöllinen. Ja se näkyy esimerkiksi siitä, että Suomen pelikehittäjät ry lanseerasi viime vuonna sellaisen tuen paikallisille pelialan tapahtumille. Ja meille tuli kuukaudessa, vaikka sitä ei mitenkään mainostettu kauhean paljon, niin 9 hakemusta. Eli tämmöisille erilaisille pienille pelitapahtumille, alkaen retropeliamista, päätyen sitten johonkin Wheel of Games-tyyppiseen tapahtumaan Helsingissä. Ja se on meille kyllä ehdottomasti yksi vahvuus. Ja jos ajattelee sitä, niin kyllä yksi sellainen, mistä mä oon ehkä salaa vähän ylpeä, koska suomalainen ei voi olla ylpeä avoimesti, on nimenomaan nämä erilaiset toimenpiteet, jotka liittyy kestävyyteen, eli tähän esimerkiksi ilmastonmuutoksen suuntaan ja siihen liittyviin asioihin, että niitä on tehty aktiivisesti useita vuosia, eli käytännössä Pelimetsä lanseerattiin 2020, sitten on tehty erilaisia laskureita, ollaan tällä hetkellä mukana useassa kansainvälisessä koalitiossa alkaen Sustainable Games Alliancesta, jossa on paljon suomalaisia perustajia, Playing for the Planet ja kaikkea tämän tyyppistä, niin se on yksi semmoinen, minkä mä sanoisin, että me ollaan tehty paljon paremmin kuin ruotsalaiset, mutta mainostettu sitä paljon vähemmän. Paha, sä veit tuon yhteisöllisyyden, mistä itse olin puhumassa, mutta joo, se on kyllä sellainen, että itse just miettii, että olen itse urani aikana ollut mukana niin kuin Game Jam ry:n hallituksessa ja erilaisten niin kuin yhdistysten hallituksissa ja nyt IGDA-hallituksessa ja volonteerina ollut pitkään, niin se on ihmeellistä, miten isoja juttuja siellä tulee ja tapahtuu. Ja sitten toi just pelin kehittäjäpuoli, ne yritykset, että millä tällainen tukee laajasti on mukana siinä. Se jos liiketoimintapuolta miettii, niin se
ihan globaalisti poikkeuksellinen läpinäkyvyys ja jakaminen, mikä tietenkin, jos tehdään tämmöisiä julkisia osakeyhtiöitä tai isoja kansainvälisiä kauppoja, niin kuin nyt on viime aikoina tapahtunut, niin se vähän rajoittaa sitä. Mutta silti se on jotenkin aivan globaalisti poikkeuksellisesti, miten paljon yritykset jakaa tietoa ja miten paljon niin kuin he antaa myös resursseja niin kuin meille muille organisaatioille, joko ilmaisen mentoroinnin opetuksen muodossa tai sitten välillä ihan sponsoreina rahana ja resurssina. Niin se on aika hyvä juttu. Mä ehkä lisäisin pari sanaa pelikasvatuksesta. Et se on, Tommi tuossa toikin jo alussa esiin hyvin sen, että Suomessa pelikasvatus on silloin aika pitkät juuret, sit kuitenkin se on uusi asia, mutta se on aika merkityksellinen asia. Lautapelejä löytyy kirjastoista, että kaikkihan ei ole digipelaamista, roolipelaamista, lautapelaamista, konit, kaikki. Se on aika valtava iso asia Suomessa. Me ei ehkä osata arvostaa sitä vielä sillä tavoin kuin me voitaisiin. Meillä on siis todella mielettömän hienoja peliyrityksiä. Me tuotetaan upeita pelejä Suomessa, mutta sitten moni muu asia jää vähän sinne taustalle. Meillä on peliviikko, montako tapahtumaa, 150 kenties suunnilleen. Koko ajan on pöhinää, mutta se jää jonnekin välillä ja sitten taas se nousee sieltä. Mä sanoisin, että arvostan ihan valtavasti sitä, että meillä on monta lasta, nuorta ja aikuista, jotka pelaa erilaisia pelejä ja tuo joka viikko tai joka päivä esiin sen, miten tärkeä asia se on. Se on jotain, mikä meillä on yhteistä. Tosi tärkeä resurssi hyvinvoinnin kannalta ja jakamisen kannalta. Ehdottomasti juuri näin. Koska maailma ei kuitenkaan ihan vielä ole valmis, niin te varmasti myös tunnistatte sellaisia haasteita, minkä kanssa te joko toistuvasti painitte tai jotka sitten syystä tai toisesta on tällä hetkellä ajankohtaisia, niin voisitteko te sieltä tavallaan niin kuin omasta näkökulmasta tai omalta tavallaan niin kuin sektoriltanne vähän avata sitä? Ja nyt KP ei saa aloittaa, niin et varasta kaikkien vastauksia. Saanko mä jatkaa? Ole hyvä. Puhuin tästä pelikasvatuksesta, no se toinen totuus on se, että ihan joko perheessä, esimerkiksi jos puhutaan lapsista ja nuorista, mä huomattavasti teen töitä lasten ja nuorten kanssa, perheiden kanssa, ja vanhemmat ei välttämättä ymmärrä hevon humppaa siitä lapsen nuoren pelaamisesta, ihan riippumatta siitä, että onko se digipeli, onko se kännykkäpeli, onko se videopeli, onko se joku muu peli. Ja siinä vaiheessa, kun sitä tosiaan ei ehkä ymmärretä sitä pelaamista ja sen intensiteettiä ja kavereita ja mitä tässä oikein tapahtuu, ja kun matsi on illalla ja sitten se onkin yöllä, kun pelataankin muiden maiden tai muissa maissa asuvia pelaajien kanssa, niin siitähän tulee ihan hirvittävästi riitoja. Tämä on ehkä semmoinen niin kuin iso kysymys meillä, että miten me saataisiin sitä arvostusta siihen pelaamiseen, nostettua sitä, että se olisi ymmärrettäisiin, että se on oikeasti jotain ei-lastenleikkiä. Että se ei aina ole lastenleikkiä, vaan se on jotain, mikä on niin kuin faktista ja mukavaa ja siinä on paljon positiivista, mitä jaetaan, opitaan ja tuotetaan. Ja jos sitä voisi arvostaa, niin silloin sitä voisi myös ymmärtää ja tukea sitä lasta tai nuorta. Ehkä semmoinen iso kysymys. Ja sitten kun sitä ymmärrystä ei ole, niin sitten niitä riitoja tulee. Ja kun tulee riitoja, niin sitten taas se pelikulttuuri vähän se katoo sieltä, että eihän tämä ole mitään kulttuuria, tämä oli se leikki. Ja siitä on varmaan voi sitten jatkaa. Niin, miten se teille näkyy tämä, että ei arvosteta? Meillä se siis näkyy, kun haitoista puhutaan, niin todella isosti. Joo, kyllä ehdottomasti on viitisen. Tai mun taustoista sen verran, että mä oon jotenkin onnistunut munaamaan uraani sillä tavalla, että mä oon vuorotellut vähän niin kuin aluekehittämiseen ja myös niin kuin ollut yliopistoilla ja kaupungille töissä niin kuin tukemassa niin kuin peliyrityksiä ja pelikulttuuria niin kuin alueellisesti. Ja sitten mä oon myös toiminut ihan pelisuunnittelijana myös sillä kehityspuolella, että mulla on niin kuin molemmista opetuksesta, aluekehityksestä ja sitten myös pelin kehittämisestä niin kuin hyvin sekava CV, mutta se antaa mulle ihan, no ei ole sanonut uniikin, mutta monipuolisen näkemyksen asiaan. Ja mä oon 5 vuotta nyt ollut tässä niin kuin
aluekehittämisen ja niin kanssa tekemisissä, niin ehdottomasti toi sama, tai mitä tässä jo 3 vuotta on puolitosissani sanonut, että aina jos lähtee puhumaan niin kuin mun perspektiivistä pelin kehityksestä ja peliliiketoiminnasta jollekin, sanotaan vaikka päättäjälle, niin sitten pitää aina lähteä luovimaan, että mistä ääripäästä lähdetään liikkeelle sitä totuutta kohti, että onko pelin kehittäminen sitä, että poltellaan pilveä pallomeressä, vai onko se sitä, että pukupäällä viedään lapsilta rahat, että mistä ääripäästä lähdetään liikkeelle ja sitten missä se totuus on. Ja nyt jälleen korostunut se ajattelu ja se, mitä mä oon halunnut nyt jakaa viime aikoina, että mitä se pelin kehittäminen niin kuin on. Ja siinä on just tämä, että ei niin kuin tiedetä, just onko se leikkiä. Mä luulen, että tämä on suomen kielen ongelma, että meillä on niin kuin play, että meillä on niin kuin leikki ja on niinku pelit ja leikki on niinku suomen kielen niinku semaattinen ongelma, että mitä sanoja meillä on käytössä niinku arkipuheessa, mutta se pelin kehittämistä ei ymmärretä eikä sitä osata tukea. Et vaikka meillä on firmoja, joilla menee todella hyvin, aivan tajuttoman hyvin globaalisti, meillä on myös suurin osa, erityisesti niinku aloittavat firmat, niin on aikamoisessa pulassa ja siinä, että miten pienellä panoksella heitä voi auttaa merkittävästi kansallisella ja kunnallisella tasolla. Niin se on semmoinen kipupiste, että ei ehkä ymmärretä ollenkaan, mitä se pelin kehittäminen on, ja miten moninaista osaamista siihen vaaditaan ja että miten sitä voisi tukea. Että se ei ole ihan niin kivaa ja helppoa. Yksi sanonta, mitä on toistellut paljon tässä pari vuotta, että everything is fun and games until it has to be fun and a game. Eli pelin kehittäminen on aika tuskallista, se on aika raskasta henkisesti. Niin sitä on tässä nyt kokeillut. Mutta niin se on semmoinen liittyen tuohon myös vahvasti. Ja siihen liittyen myös tämä aluekehittämisen resurssit, että tavallaan miten nämä pätkärahoitukset ja hankerahoitukset muut aiheuttaa sen, että ei pysty tekemään säännönmukaisesti yhteistyötä eikä tekee työtä, koska pitää sitten juosta seuraavan rahoituksen tai jonkun muun pelastuksen perässä, niin se on hyvin raskasta ja siinä tuhlataan paljon resursseja ja erityisesti meitä kellä on sekä pelinkehitystaustaa että intoa ja halua auttaa muita, niin meitä ei ole kauhean montaa Suomessa. Niin sääli, että meidän pitää maksaa niin paljon siitä myös itse. Nämä on ehkä 2 tärkeintä, mitä halusin sanoa tässä. Joo, mä mielelläni lähestyisin tätä tuosta näkökulmasta, joka oli tässä paneeliotsikossa, että tarvitaanko Suomessa pelikulttuuristrategiaa. Koska tietyllä tavalla me ollaan nyt tänä syksynä aika paljon kierrelty tapaamassa kansanedustajia. Mulla oli tänäkin aamuna yksi tapaaminen erään tamperilaisen nimeltä mainitsemattoman kansanedustajan kanssa. Ja se oli jollakin tavalla järkyttävä, tai en tiedä järkyttävä havainto, mutta ehkä uusi havainto, että kuinka ohut esimerkiksi poliitikkotasolla ymmärrys peleistä, pelialasta, pelaamisesta yleisestikin ottaen on. Ja siinä tietysti voi katsoa lähinnä peiliin, että me ei ole onnistuttu ehkä viestimään sitä asiaa poliitikkojen tasolle sillä tavalla, että se meidän viesti olisi ollut ymmärrettävä. Ja mulla on hirveän traumaattinen suhde kaikkiin strategioihin, koska mä oon ollut esimerkiksi tuossa opetus- ja kulttuuriministeriön luovia aloja strategiassa ja sitä ennen 15 muussa strategiassa työryhmässä mukana. Mutta tässä yhteydessä mä ajattelin, että pelikulttuuristrategiaa tarvittaisiin nimenomaan sen takia, että me voitaisiin yhtenäisesti viestiä kaikista näistä pelialan aspekteista myöskin niille poliitikoille. Koska loppujen lopuksi meidän järjestelmässä poliitikoilla on hyvin paljon valtaa ja ne hyvin pitkälti määrittelee niin siihen, että milläkin hallituskaudella
panostetaan ja mihinkä laitetaan paukkuja kiinni ja mikä nostetaan niin kuin vaikka kärkihankkeeksi. Ja siinä suhteessa tällainen pelikulttuuristrategia, joka olisi laaja ja kattaisi periaatteessa koko kentän, alkaen ihan siitä harrastepelaamisesta päätyen sitten siihen ammattimaiseen pelin kehitykseen, huipputason pelin kehitykseen, mukaan lukien sitten e-sportsin, pelikoulutuksen, pelitutkimuksen, niin jos me saataisiin koottua se jollakin tavalla semmoiseksi järkeväksi paketiksi ja se määriteltyä myöskin se, että mikä se meidän strategian tavoite on, niin ehkä jollakin aikajänteellä me saataisiin sitten myöskin ne Jonnen kaipaamat resurssit sen taakse, koska suomalainen perusongelma on se, tai siis sanotaan, että on aina ajatellut näin, että me ollaan niin ovelia, että me tehdään strategiaa, mutta sitten kun ollaan niin ovelia, niin ei tehdäkään niin niitä toimenpiteitä, niin kaikki hämääntyy. On meillä strategia. Mutta meillä on strategia. Niin, mä luulisin, että jos me saataisiin niin tällainen pelikulttuuri, paketti, joka olisi sillä tavalla, että se kertoisi meille, että jos käytetään termiä Suomi-pelimaa, niin mihinkä Suomi niin kuin pelimaana haluaisi mennä. Niin se olisi ehkä se, missä mä näen niin kuin hirveän ison arvon sitten, ei ainoastaan niin kuin meille, vaan kaikille muillekin toimijoille, jotka tässä piirissä pyörii. Tämä on yksi sellainen asia jota ehkä mä oon oppinut tässä hankkeessa, tai mikä ei ollut selvää silloin, kun me tätä laitettiin pystyyn, että kun meillä on ollut tässä mukana toimijoita justiinsa tavallaan pelin kehityspuolelta ja sitten meillä on ollut erilaisia pelikulttuuritoimijoita, pelaajien omia järjestöjä, pelialan näiden tapahtumia järjestäjiä ja muuta tällaista, niin kun me saatiin heidät niin kuin, ekan kerran saman pöydän ääreen, niin kävi ilmi, että lähestulkoon kaikki ovat tehneet moniakin oikein viisaita, perusteltuja asioita tämän yhdenvertaisuuden eteen, mutta koskaan ennen he eivät ole keskenään keskustelleet näistä asioista. Ja yllätys, yllätys, vaikka ne sektorit ja tavallaan toimintatavat ja vaikka se, että miten raha kulkee, niin on erilaisia, niin sitten ne käytännön ratkaisut voi kuitenkin ollakin aika lailla samanlaisia, tai vaikka se ei toimi ihan samalla lailla, niin voi saada inspiraatiota siitä, että joku onkin jo jonkun asian päässyt ratkaiseen. Eli tässä mielessä mäkin ajattelen jotenkin hyvinkin paljon niin, että meillä on tavallaan, että vaikka on tietysti asioita, jotka on niin kuin sillä lailla ylirajallisia, että just tämä, esimerkiksi tässä jo nostettiin esiin, tämä EU-taso määrittää tiettyjä asioita aika paljonkin meillä, mutta siitä huolimatta niin kuin meillä on semmoinen, tässäkin välittyy se, että meillä on tietty konsensus siitä, että kyllä meillä on yhdistäviä asioita tällä alueella. Ja siis se, että mullakin on vähän silloin tällä haasteita näiden strategioiden kanssa. Mäkin olen joskus näissä ollut työryhmissä tai istunut jossain ministeriöidenkin työryhmissä ja muuta, mutta ehkä sitä voi kutsua ainakin mielessään vaikka manifestiksi, niin silloin se ei ole ehkä niin byrokraattinen, mutta siihen manifestiinkin voi niin yhdistää toimenpiteitä, jotka ehkä onkin sitten sellainen, että ennen kuin avataan keskustelua yleisölle, nyt siellä niin toivottavasti on useammallakin ihmisellä ajatuksia mielessä, että mistä asioista haluatte keskusteluttaa näitä asiantuntijoita, niin mä ehkä kääntäisin sitä juuri sinne niin kuin lähitulevaisuuden suuntaan, että jos näyttää siltä, että meidän kannattaisi tehdä tällaista yhteistä strategiaa, manifestia, näkemyksellistä kokonaisuutta siitä, että mitä tämä Suomi ansaitsisi tavallaan pelikulttuurin puolesta, niin minkälaisia konkreettisia toimenpiteitä te sinne haluaisitte mukaan? Ja nyt saa ajatella sillai myös ainakin puoli utopistisesti. Ei tarvitse ajatella niin, että ei siihen kuitenkaan saa rahaa. Joskus voi saada yllättäviin asioihin. Se on mun kokemukseni. Tämmöiseen hankkeeseenkin saatiin. Tuohon niin kuin lyhyesti kommenttina, että usein tämmöiseen yhteistyöhön ja siihen, että ei tiedä oikein mitä, että jos on hyvin lähellä, saattaa tehdä aika samanlaista asiaa ja saada jopa rahoitusta siihen, niin tässä on just se, että tälle strategialle ja niin kuin strategialle paikka, koska yksi, mikä niin kuin tietenkin vaikeuttaa yhteistyötä, on se, että niin kuin usein kommunikaatio eri organisaatioiden välillä, siinä on kitkaa ihan vaan niin kuin
aikataulusyistä, jos ei mistä logistisesta syystä, jos ei mistään muusta. Mutta sitten jos ihmisetkin vaihtuu koko ajan ja hankkeet päättyy ja uusia tulee, niin kyllähän se niin kuin systeemisesti aiheuttaa sitä, että on vaikeampi tehdä yhteistyötä, kun ei tiedä. Jos tietää, että aina voi ottaa yhteyttä tähän henkilöön, jos tällaista asioista on puhe, niin se niin kuin helpottaa yhteistyötä. Mutta ehkä, että no tämmöinen vaan kommentti, mutta no kerta mä aloitin puhumaan, niin haluan korostaa just sitä, että vaikka just pelin kehityspuolelta itse niin kuin tässä myös niin kuin on puhumassa edustamassa, niin koko pelikulttuuristrategia on suorastaan, jos ei elinehto, niin kasvun ehto kyllä niin kuin ihan peliliiketoiminnalle, ammatilliselle pelin kehittämiselle, koska jos nähdään, niin kuin, että pelin kehittäminen on kuitenkin niin kuin luovaa tekemistä ja siinä tavalla auttaa just se pelikulttuuri, pelikirjallisuuden ymmärtäminen, se, että on pelannut, että lapsesta asti jos on pelannut ja pelannut tosi erilaisia pelejä ja testannut myös sellaista, mikä ei välttämättä kiinnosta, niin se luo sitä pohjaa tavallaan, että niin kuin se, että aloittaa harrastamisen pienenä niin kuin kerhotoimintaa ja tällaista ja sitten käy ehkä jotain koulussa jotain yksittäisiä kursseja ja sitten niin sitä enemmän sitä parempia pelin kehittäjiä, mitenkään prosessia arvottamatta. Kaikki ei kannata olla pelin kehittäjiä, mutta ei kun kaikki haluaa olla. Mutta tavallaan sitten niin kun me saadaan koko tämän pienen maan niin kapasiteetti niin edes niin altistuneeksi tälle mahdollisuudelle, niin sitten mä uskon, että me löydetään ne parhaat juuri niin tekijät niin myös sinne pelin kehityspuolelle. Että ja sitten tämä pelikulttuuristrategia, miten tärkeää se on ymmärtää, että se sisältää just tämän niin kerhotoiminnasta koulutukseen, kaikilla koulutuksen tasoilla, mutta myös sitten niin just harrastepelaamisen ihan niin e-sports-asiat ja sitten just tämän pelin kehityksen, miksei streameritkin, influencer-asiat. Että ymmärretään se ja nähdään sen kokonaisuus, niin sitten voitaisiin ehkä tehdä paremmin yhteistyötä ja säännönmukaisempaa toimintaa, mikä auttaa sitten myös sitten niin kuin niitä ihmisiä löytämään itsestään sen pelin kehittäjän, jos niikseen on. Tuossa lounaalla keskusteltiin sellaisesta näkökulmasta, että osa toiminnasta, osa pelaamisesta niin tehdään vähän niin kuin talkoovoimin, ja se on se voima. Et jos ei ole talkoohenkeä, jos ei ole sitä inspiraatiota, niin ei ole sitä toimintaa. Siis aina se ei ole näin, koska meillä on yrityksiä myös, mutta miten me saadaan se tavallaan se he toimijat, jotka tekee sitä sydämenpalosta ja sitten he, joilla on myös taloudelliset intressit siellä taustalla, niin samalle viivalle keskustelemaan ja tekemään yhteistyötä niin, että siinä ei ole kitkaa, niin se on semmoinen hyvä kysymys myös, kun me mietitään tätä pelikulttuuristrategian luomista, jotta siinä on niin semmoinen positiivinen sävy koko sen linjan riippumatta siitä, mistä pelaamisesta ja kenen kanssa me keskustellaan, jotta me voidaan myös ehkä tunnustaa ja tunnistaa se kulttuurielementti tässä. Ja niin kuin hyvin sanotettiin, että oikeastaan se raha on siinä. Jos me voidaan tunnistaa myös se, että tämä on arvokasta, niin silloin meillä on mahdollista saada hankkeita, meillä on mahdollista saada sijoituksia ja sitähän se tämä on koko ajan, että miten me sanotetaan se asia meille, niin että se on myös ymmärrettävää, että se ei jää strategiatasolle, jota kukaan ei seuraa. Tästä tuli mainittua rahapelipoliittinen ohjelma, joka tietysti oma lempilapsi tuolla työn puolesta tulee vastaan. Siinähän on käynyt niin, että se on tehty ja rahaa ei ole. Eli käytännössä paperi on paperi, jota ei välttämättä seurata tai ainakaan sitä linjauksia ei ihan niin noudateta, kuten tässä ihan jo vaan pari vuotta sitten on asia esitetty ja kirjattu tuolta ministeritasolta. Mutta ihan vaan tämmöinen huomio, että se mitä tehdään, niin pitäisi kuitenkin tehdä niin, että sitä voidaan seurata. Eikä niin, että se on se paperi, joka sitten mahdollistaa jotain. Että toivon semmoista isoa avointa keskustelua ja yhteistyötä tässä eri organisaation ja eri toimijoiden välillä. Niin. Palaan Clausewitsiin. Clausewitzillä strategialle alisteinen on operaatiot ja operaatioille alisteinen on taktiikka. Ja siis periaatteessa, no Clausewitzin ydinajatus nyt on tietysti aika hämärä, koska se jätkä oli muutenkin aika hämärä, mutta siis niin kuin se, että mihin
olen tuosta samaa mieltä, että vaikka meillä olisi kuinka hieno strategia, mutta jos meillä ei ole niitä operaatioita, niin ei siitä ole juurikaan hyötyä. Se on niin kuin periaatteessa sitten tulee yksi paperi. Mutta jos ajatellaan pelikulttuuristrategiaa, niin mistä minä lähtisin sitä tekemään, niin kyllä mä ensin lukisin sen Ruotsin strategian, koska vielä en ole sitä tehnyt. Koska ruotsalaisilla on joskus yllättävän hyviä ideoita, joita kannattaa kopioida. Tosin ne kopioi myöskin meiltä, mutta annetaan sen nyt olla. Hyvä idea. Toinen juttu olisi niin kuin miettiä, että minkälainen tämä kenttä on, että miten tämä kenttä hahmottuu vaikkapa niin kuin toimijoiden kautta, että minkälainen rooli on pelituella, minkälainen rooli on Kavilla, minkälainen rooli on Suomen pelikehittäjät ry:llä, joka edustaa studioita, minkälainen rooli on Igdalla, Finnish Game Jamilla. Siis käydä läpi tämä meidän laaja toimijakenttä. Sitten ruveta katsomaan, että minkälaisia tavoiteasetantoja siellä sitten näillä toimijoilla sitten kaiken kaikkiaan on. Ja sitten lähtee miettimään sitä, että millä tavalla nämä tavoitteet saataisiin ikään kuin sillä tavalla, että olisi sukset suurin piirtein samaan suuntaan, että meillä olisi tietynlainen niin kuin yhteinen tavoite, yhteinen tahtotila siinä, että miten tätä kokonaisuutta sitten lähdetään miettimään eteenpäin. Ja sitten kun se on löydetty, niin sitten pitäisi miettiä, että mitkä ne operaatiot on, eli millä tavalla sillä kentällä sitten operoidaan. Ja se operaatiotaso on tietysti se, joka viimeistään vaatii sitä rahaa. Toki aika paljonhan pelialalla tehdään ihan vapaaehtoisvoimin, mutta esimerkiksi suomalainen peliteollisuus on maksanut viimeisen 12 vuoden aikana veroja 3,5 miljardia, niin luulisi, että sillä nyt jotakin, niin esimerkiksi tukeakin saattaisi saada, kun oikein kauniisti pyytää. Että lähdettäisiin niinku rakentamaan sitä kokonaisuutta niinku tällaisten osatavoitteiden kautta yhteistavoitteista määriteltäisiin sitten erilaiset operatiiviset toimet ja sitten ruvettaisiin tekemään. Mutta tietysti tämä todellisuus on tällä hetkellä on, että ministeriöstä riippumatta, niin kun menet keskustelemaan rahasta, niin yleisesti ottaen ei sitä kauhean herakasti olla tarjoamassa. Jos ollenkaan, tai ei siis ollenkaan. Niin. Eli tietyllä tavalla tämä meidän tämänhetkinen niin kuin rahoitustilanne on kyllä silleen aika valtakunnan tasolla aika hankala. Tietysti jotkut kaupungit, niin kuin Espoo, pistää rahaa kiinni ja näin poispäin, mutta tämä kokonaisuus on tällä hetkellä vähän tämmöinen epäoptimaalinen sen suhteen. Just. Sano vaan. Niin. Että tavallaan miten tärkeitä tämmöiset niinku mittarit onkin, mutta niinku mielestäni hyvänä esimerkkinä tästä pelinkehityspuolelta just se, että innoittaa mitä lukuja sanoa, kun KP on vieressä, josta nämä luvut pääsääntöisesti tulee, mutta niinku, jos sanotaan karkeasti, että suuri osa pelifirmoista ei onnistu, suuri osa pelituotteista ei onnistu, niin se voi tuntua sitten niin kuin elinkeinoyksiköiden näkökulmasta niin kuin huonolta sijoitukselta tai jotain. Ja se vinkkeli, mitä itse olen yrittänyt sanottaa tässä jo pitkän aikaa, on se, että se on niin kuin investointi siihen ekosysteemiin. Että ihmiset haluaa jäädä alalle. Ja se, että jos sä pyörität 3 vuotta pelifirmaa ja hakkaat päätä seinään siinä ja lopulta se homma ei lähde niin lentoon, niin siinä vaiheessa voitkin olla hyvin houkutteleva niin seniori kasvavaan yritykseen töihin. Ja sitten laajemmin tästä pelikulttuurista, mitä KP just sanoi, että joista rahaa ei saa ja sitä ei oikein tiedä, mistä sitä pyytää, koska meillä ei ole tukikohtaa missään. Niin peliala on vähän sellainen kuuma peruna, että jos karkeasti ajattelee, että meillä yhdistyy taidekulttuuripuoli, liiketoimintapuoli ja teknologiapuoli. Ja sitten se on vaan niin omituista, vaikea ymmärtää. Ja se on vaan vielä raskaampaa, niin kuin varmasti kaikki pelikulttuurin kanssa työskentelevät, ketkä olette rahoitusta minkälaista hakenut, että pitää aloittaa perustella, että miksi me ansaitaan mitään rahaa, miksi me ollaan tärkeitä, miksi me ollaan olemassa. Niin se tuo vaan semmoisen ylimääräisen rasitteen siihen niin kaikkeen tähän neuvotteluun, että jos ymmärrys on niin heikko, eikä ole tämmöistä strategiaa, eikä ymmärrystä siitä, että mihin tarvitaan, miksi kirjastossa pitää olla lautapelejä, miksi pitää olla kaikkea tällaista. Mä haluaisin vielä siis niin kuin tavallaan nostaa sen, että pelit on myöskin kulttuuria. Ja kulttuurilla on itseisarvo. Ja tietyllä tavalla niin kuin pelialahan on perustellut itseään aika pitkälti taloudella, mutta me ei pystytä
pelkästään taloudella itseämme perustelemaan riittävän hyvin, vaan meillä täytyy, sen takia me tarvitaan pelistrategia, että meillä täytyy olla myöskin se kulttuurinen ja sosiologinen, yhteiskunnallinen perustelu siellä taustalla. Että jos ajattelee asioita, jotka puhuu pelistrategian puolesta, on nimenomaan kokonaisvaltaisella pelistrategialla, me saataisiin nostettua tietyllä tavalla pelialan statusta myöskin niin kuin kulttuurisena ilmiönä, yhteiskunnallisena ilmiönä ja tällaisena ilmiönä, joka on tietyllä tavalla tällä hetkellä yllättävän kaiken kattava. Et sitä niin kuin harva tajuaa, että kuinka kaiken kattava pelit ilmiönä on. Et jos katsoo esimerkiksi Streamin pelaajabarometria, niin siis se on valtava massa suomalaisista, jotka pelaa pelejä. Jos otetaan kaikki mölkyt mukaan, niin se on varmaan 98%, jos oikein niin se muistan. tuolla seinässä luki, se oli painettu tuon seinän liimattu, 8% pelaa. Niin siis se että tavallaan, että tämä on tietyllä tavalla sellainen niin kuin ilmiö, niin kuin pelaaminen vielä laajemmassa mittakaavassa kuin digipelaaminen, niin se on jäänyt jotenkin sinne katveeseen. Että en mä tiedä, onko se just sitä, että niin kuin että ihmiset, aika monestihan ihmiset ei tunnusta pelaavansa. Ja sitten kun ruvetaan vähän tonkimaan ja rapsuttamaan, niin kyllähän ne pelaa. Ne veikkaa, ne lottoo, ne pelaa pihapelejä, ne pelaa koronaa, biljardia, flipperiä, mutta siis niin kuin tavallaan, että kun se pelaaminen ei ole sille kokonaisvaltaisesti tietyllä tavalla mitenkään oivallettu. Kyllä. Tästä yhteenvetävästi 2 asiaa ja sitten siirrytään yleisökysymyksiin. Toinen on se, että meillä on tässä viimeiset lähestulkoon 8 vuotta tässä maassa ollut pelikulttuurien tutkimuksen huippuyksikkö. Tällä fokuksella, tällä mittakaavalla sellaista yksikköä ei ole missään muualla maailmassa. Tätä kautta mä myös väitän niin, että meillä on tässäkin huoneessa useita ihan kompetentteja ihmisiä, jotka voi tavallaan tehdä sitä pohjatyötä siitä tavallaan käsitteellisestä tai siitä tavallaan toimijoita kartoittavasta näkökulmasta. Mutta se tavallaan viisaus sitten siihen, että mitkä ne on ne tavallaan ne insentiivit ja ne hyödyt, jotka tuo sitten sen ison joukon ihmisiä siihen mukaan, että sitä tavallaan saadaan kattava ja uskottava, niin se on sitten taas niin kuin edellyttää taas sitten lisää keskusteluja. Ja sitten tähän tavallaan tämän ajan taloustilanteeseen niin kommenttina vaan se, että varmasti on niin, että täytyy jatkaa sillä linjalla, jota on tehty tässä jo aika pitkään, että tehdään vaan. Ja sitten jossain kohdassa se rahoituskin tulee, mutta jos jäädään sitä odottaa ja sitten vasta tehdään, niin sitten voi jäädä aika vähälle se tekeminen. Mutta joo, meillä on nyt 10 minuuttia aikaa tässä. Niin sieltä Ville ottaa ensimmäisen kysymyksen ja me tässä toivon mukaan ehditään muutama käydä läpi. Että pidäkää sekä kysymykset että vastaukset suht semmoisena jämäkköinä. Kun 15 vuotta seurannut näitä keskusteluja, tuntuu, että tässä on edelleen vaan se tietty näkymätön muuri, että pelejä niin kuin pelataan koko ajan enemmän, niiden yleisöt on moninaisemmat, mutta ne ei tule nähdyksi, kuulluksi, hyväksytyksi, ymmärretyksi eikä arvostetuiksi. Oletteko samaa mieltä tästä? Että ne ei tule riittävän laajasti. Ja sitten tämä on ollut aika abstrakti keskustelu ja KP osittain vastasi jo mun kysymyksiin ja se oli hyvä vastaus, mutta menisin vielä pidemmälle, että konkretisoidaan vähän vielä lisää, että siitä operaatioista tai taktiikoista konkreettisiin toimenpiteisiin ja ydinmekaniikkoihin. Mikä on se core-mekaniikka ja mille yleisölle ja kehen pitää vaikuttaa? Onko se ne poliitikot vai joku muu vai pitääkö meidän itse asiassa mennä niin kuin peruskouluihin vaan niin kuin jalkautua, koska tämähän niin kuin poliitikothan poistuu jossain vaiheessa, sitten tämä ongelma uusiutuu. Eli se niin kuin uusissa sukupolvissa voi olla myöskin se niin kuin avain. Mutta minua kiinnostaa kuulla nyt se konkreettinen ydinmekaniikka kaikilta teiltä 4, jos saa. No siis sanotaan, että kaikilla kentillä olisi varmaan tehtävä, mutta siis niin kuin, kyllä mä lähtisin siitä, että tämä on tietyllä tavalla 2 asiaa tai 2 väylää, minkä kautta tämä voisi viedä eteenpäin. Toinen on se poliittinen puoli. Esimerkiksi
eduskunnassa oli aikanaan silloin, kun Jyrki Kasvi oli vielä elossa Pelikerho, joka oli meillä siellä semmoinen, niin kuin, missä me käytiin aina silloin tällöin ja ne kävi sitten firmoissa ja näin poispäin. Niin totta kai sinne poliittiselle puolelle pitäisi sitä viestiä viedä, mutta ehkä niin kuin tietyllä tavalla laajentaa sitä keskustelua myöskin median puolella vähän siis niin kuin erikoismediasta ja talousmediasta sitten myöskin enempi sinne niin kuin kulttuurimediaan, eli saada laajempi kattavuus. Ja me ollaan nyt ehkä vähän jumiuduttu sille, että meillä on pelilehti vai pelaaja, en muista kumpi nyt lopetti, mutta yksi pelilehti löytyy vielä ja sitten meillä on niinku tavallaan se muu uutisointi tapahtuu aika pitkälti sitten sen talouden kautta, niin jotenkin sitä saada levitettyä sinne, niin se olisi yksi semmoinen ydinmekaniikka. Meidän ongelma on se, että meillä ei ole tähtiä, eli jos ajattelet vaikka filmipuolta, niin niillä on aina näyttelijät, niillä on ohjaajat, että ne avaa vaatekaappinsa ja hupsista yhtäkkiä onkin taas kaikissa iltapäivälehdissä juttua siitä, mitenkä joku on julkaissut oman elämänkertansa 35-vuotiaana. Niin tavallaan meillä on vähän se ongelma, että meillä ei ole semmoista human interest niin kuin rajapintaa, niin kuin aika monella muulla toimialalla on. Kiitos, mä jatkan tästä tosi mielelläni. Jotenkin ajattelen tässä ehkä myös niin, että hei, siis nyt mulla katkesi. Ota haltuun. Saanko mä sanoa sitten? Se tulee takaisin. Tässä Neo Games roolissa mä oon KP:n tuntenut varmaan ehkä 20 vuotta. Ja muistan jossain vaiheessa, aika sillä varhaisessa vaiheessa, niin KP:llä oli sellainen kova agenda, että meidän pitää saada nämä pelit täältä kulttuurisivuilta tänne taloussivuille. Sori siitä. Niin. Ja se on onnistunut Suomessa tosi hyvin. Onko se ehkä onnistunut vähän liiankin hyvin sitten, niin se on sitten tavallaan sellainen historiallisen tutkimuksen paikka. Mutta mä ehkä tälleen tavallaan... Nyt tietysti toimenikin puolesta tällainen tavallaan koulutusintoilijana, niin mä jotenkin näkisin sen sillä lailla, että meillä pitäisi olla siellä koulutusjärjestelmässä ihan sieltä, ehkä sieltä varhaiskasvatuksesta, jossa sitä tietysti jonkun verran tietysti on, tai siellähän paljon leikitään ja pelataan, sitten tänne niin kuin korkeakoulutasolle, niin jotenkin semmoisia tiettyjä hyviä tiivistyksiä. Ne on varmaan eri tasoilla pikkusen erilaisia. Mun kollegat oli sitten eilen meillä oli noita yläkoululaisia, joiden kanssa puhuitte siitä, että mitä on tehdä pelitutkimusta ja muuta. Ja just tällaisia tavallaan rautaisannoksia, joita me voitaisiin annostella sopivissa kohdissa. Myös se, että tavallaan jokainen suomalainen korkeakouluopiskelija, niitähän nyt viimeisin suunnitelma on se, että 50% ikäluokasta pitäisi mennä sinne, että ne altistuisi tavalla tai toisella tällä sanomalla. Ei kaikki ole sille tavallaan siitä kiinnostuneita tai suhtaudu siihen erityisellä intohimolla, mutta aika iso joukko voisi. Ja sen funtsaaminen, sen tavallaan sen materiaalin tekeminen ei ole se ongelma, mutta se, että miten se tavallaan integroidaan sinne eri tasoille, niin siinä on oma haasteensa. Mutta jotain sellaista mä tekisin. Nyt mulle tuli takaisin tämä mun hauska hyvä pikku lisäkommentti. Eli mä mietin tuota mediaa aika reippaasti, koska mediassa puhutaan muun muassa myös sitä, että sitten kun meillä on hyvän tason e-sports-pelaajia, niin puhutaan rahasta. Mutta me ei puhuta siitä henkilöstä. Että just tämä sama, että se on vähän niin kuin, että se on se formula-juttu jotenkin. Että me mennään vaan sinne rahaa edellä, mutta se peli ei ole itsessään. Sillä pelillä ei ole minkään tyyppistä roolia siinä. Ei sen pelaajan arjella, ei sen, niin kuin, siitä puuttuu se kulttuuri täysin kokonaan. Se arki, se kaikki, se kiinnostus, innostus, kehitys, niin se on poissa. Ja sitten toinen asia, mikä näkyy mediassa, tietysti itse kiinnitän siihen paljon huomiota, on se negatiivinen, että nyt ne jo kolmasluokkalaiset niin kuin riippuvaisia digipelistä pelaavat vaan bla bla bla, jotain peliä. Eli se, miten se media arvottaa tietyn pelaamisen, oli se sitten roolipelaaminen tai sitten digipelaaminen vaikkapa, niin siellä tulee hirveän herkästi sen negaation kautta joku negatiivinen asenne tai näin liikaa paljon, tai sitten pelannut vanhempien rahat siellä, kun oli luottokortti kiinni pelitilissä ja niin edespäin. Niin sehän vaikuttaa siihen, minkälainen mielikuva meillä on siitä pelaamisesta aika merkittävästi. Joko se on raha tai sitten se on jotain negatiivista. Sitten välistä puuttuu
musiikki, sitten puuttuu niin kuin puvustus, sitten puuttuu kaikki se taustatus, sitten puuttuu äänimaailmat. Se puuttuu niin kuin se kulttuuri, edelleenkin riippumatta siitä, että puhutaanko roolipelaamisesta vai puhutaanko korttipelaamisesta vai puhutaanko diipelaamisesta tai jostain muusta. Niin tämä, että miten me saataisiin vaikutettua mediaan niin, että media ei automaattisesti ota kiinni sitä herkullista otsikkoa. Ja tietysti näen taas, että se poliittinen taho on siellä kuitenkin se, mikä pystyy vaikuttamaan meille jossain määrin siihen, että mitä arvotetaan. Mutta miten se tehdään, niin sen kysymyksen jätän oikeastaan teille, hyvät kuulijat. Minkälaisia ajatuksia, mitä tekisitte? Tällainen nopea 10 minuutin vastaus. Joo, niin, tuohon ekan pointtiin, niin ne formulakuskit sentään on karismaattisia toisin kuin pelin kehittäjät, että niin tunnemme laajasti. Mutta joo, kyllä tässä on viestinnän ongelma laajasti ja just tämä, että puhutaan niistä hyvistä ja merkityksellisistä puolista eikä pelkästään noista. Et mä en tiedä, tulee vaan mieleen taas Gary Stevenson, mitä Briteissä tapahtuu nyt, että tax wealth not miten se menee, en muista niiden sloganiin, mutta ehkä me tarvitaan joku tehokas PR-kampanja, missä niin tosi selkeästi viestitään pelikulttuurin ja pelien tärkeydestä. Ehkä meillä pitää olla joku tämmöinen linja, ennen kuin me päästään rakentamaan sitä niin kuin joku näppärä slogani pitäisi nyt kehittää tälle koko pelikulttuurille, että miksi se on tärkeää. Niin sitten hyviä ideoita otetaan vastaan. Miten olisi make game culture great again? Se on aika hyvä. Joo. Me aletaan ihan pian syödä meidän kahvitaukoa, mutta me voidaan ottaa yksi. Elisa siellä. Napakka kysymys, napakat vastaukset. Me oltiin hyviä tässä ekassa kierroksessakin. Kiitos. Elisa Viik Game Research Labista Tampereelta. Mitäs toi sosiaalinen oikeudenmukaisuus? Kun me tiedetään, että esimerkiksi Sonylla ja Microsoftilla on ollut ongelmia lapsityövoiman kanssa ja hikipajojen kanssa, mitä noiden komponenttien suhteen tulee. Myös niin kuin analogisissa peleissä aika paljon komponentit tuotetaan Kiinassa. Onko tämä sellainen asia, mihin suomalainen pelikulttuuristrategia voisi puuttua? Siis tuosta late stage capitalism on tietenkin ongelma, mistä voitaisiin hankkiutua eroon. Kyllä. Sitten voitaisiin aloittaa. No käytännössähän toi varmaan menisi sitä kautta, vähän niin kuin menee niin kuin tämä ilmastonmuutoksen vastainen taistelukin, että siinä lähdettäisiin sitten preferoimaan tiettyjä asioita yli joidenkin toisten asioiden. Miten se niin kuin tämmöisessä globaalikulttuurissa sitten niin kuin käytännössä onnistuu, mikä se impakti sitten loppujen lopuksi olisi, niin sitä on hyvin vaikea sanoa ja on vaikea sanoa, että onko se edes, kuinka mahdollista se edes olisi. Mutta sehän lähtee kuitenkin aina sitten loppujen lopuksi siitä kuluttajien tietoisista valinnoista, mutta kuten esimerkiksi tuolla sustainability-puolella, niin se, mitä firmat on voineet siellä tehdä, niin ne on voineet valita esimerkiksi sellaisia palveluntarjoajia, jotka käyttää uusiutuvaa energiaa ja näin poispäin. Ja tämä on semmoinen kysymys, että ei tätä varmasti hirveän paljon ole mietitty, koska tämä viiteympäristö, toimintaympäristöhän tulee meille aika paljolti annettuna, mutta ehkä sellainen asia, jota voisi pohtia hieman enemmän. Vähän vakavammin toi Sustainable Game Alliance on tehnyt hyvää työtä selittääkseen näitä uusia EU-direktiivejä, miten siellä vaaditaan sitä koko tuotantoketjun raportointia. Niin tämähän on just konkreettisesti se, mitä vaaditaan ja missä ollaan mukana. Että se on meille myös esimerkiksi suomalaisille pienille peliyrityksille kilpailuvaltti, jos heillä on niin nämä sertifikaatit valmiina, niin he voivat sitten toimia alihankinnassa ja muussa helpommin kuin iso firma Sony tai Microsoft tarvitsee jotain niin kuin ulkoistaa jotain. Niin tällä tavalla konkreettisesti allianssin kautta ja valmistautumalla näihin. Kansi miettii EU-vaaleissa aika tärkeät vaalit näemmä, koska tuntuu, että Euroopan unioni kaikessa hankaluudessaan yrittää pystyy vaikuttaa isoihin asioihin niin kuin näissä. Olisiko meillä siinä kohdassa ihan hyvä paikka laittaa ainakin jonkunlainen välimerkki ja
jatketaan tästä kahvilla. Mä uskon, että panelistit mielellään vastaa teidän jatkokysymyksiin. Vai kerroksä sä, Essi, sä muistat paremmin meidän aikataulun, miten mennään tästä eteenpäin? Eli ihan hurjasti kiitosta meidän panelisteille, antakaa aplodit heille. Yeah.